Seppo Räty jätti tullimiehen työt huhtikuun alussa ja keskittyy taas keihään heittoon. Tohmajärven karhu on nukkunut rauhalliset talviunet. Minkälainen harjoituskausi, talviharjoittelukausi sinulla on nyt takana? No erittäin kiva ja miellyttävä tällä iällä, että et ole tehty oikeastaan mitään. Siinä mielessä helppo. No siinä mielessä helppo. Räty sanoo varoneensa vammoja ja onkin nyt terveempi kuin moniin vuosiin. Kevään merkittävin tapahtuma on kuitenkin 35 ikävuotta ja siirtyminen ikämiesten sarjaan. Vieläkö sitä tuolla jäljellä lisää voimansa? Kyllä sitä saisi helpostikin, että mulla nyt pari ja kolmea liikettä vaan tehnyt, kun niitä on mukava tehdä. Että kerran viikko on tehnyt kunnon harjoituksen siinä, niin koko ajan saa ennätyksiä tehdä, jos haluaisi. Että ei se niinku ongelma. Tohmajärven kentän reunalla on yhä lunta ja Rädyn heittoharjoittelu on vasta alkanut. No, lailla on sama tilanne. Ehkä on taas vähän parempi kuin viime keväänä tähän aikaan, vaikka tämä oikeastaan pääsi kuin 2-3 viikkoa sitä reinaamankaan. Mutta yllättävän kova siihen näin tulosta. Sä sanoit, että heittoja on hyvin vähän takana. Mitä ne luvut ovat? No, pikkasen päälle 2500 heitä saattaa olla nyt. Sehän pitäisi olla tuolla jossakin mieluummin 8000 paikalla tässä vaiheessa. Mä olen kuullut, että sä aiot heittää maailmanennätyksen tänä kesänä. Joo, se on tämä ikämiesten maailmanennätys, pitää valmentaja ottaa pois. 82 risat. Muistaakseni 8262, niin se on sovittu, että se siirtyy tänä kesänä, vaan kumpikaan ei tiedä, että mihin se siirtyy. Eilen Boris Henry heitti 86-70, maailmantilaston kärjessä on Jan Selesni 94-02. Selesni on hurjassa kunnossa, mutta kyllä Laukkasenkin keihäs lentää ja lentää pitkälle. 83 metriä, lähellä 84 metriä on Juha Laukkasen avaus tänään. Vaikka tuo tekniikka ei paras mahdollinen ollut, kuten näimme, niin keihäs lähti aika lailla sivusta. Lähtönopeus kova 28,6. ...83-58 ja sillä hän ottaa johtopaikan. Kolmas silloin tulos 86-98. Nyt odotamme häneltä 80 metrin rajan puhkaisua. Ja hurjassa kulmassa keihäs lähtee ja menee yli 80 metriä. Seppo Räty on avannut todella hienosti tämän keihäskauden. Tuo ikämiesten maailmanennätys 82-62. Se on yksi rajapyykki tässä kilpailussa tänään. 28,1 on tuo vauhti ja se on todella hyvä. Nimittäin 28,1 merkitsee sitä, että jos kulma on oikea, niin liikutaan yli 85 metrissä. 22. Seppo Rädylä paras ensimmäiseltä 81,06 ja hän on sillä hetkellä tuolla tuloksella toisena. Aika mukavan näköisesti lähtee tuo Rädyn heitto ja lentää yli 80 metriä, mutta kuten näitte, keihäs tulee lähestulkoon väärinpäin alas. Eli voimaa oli takana runsaasti, mutta tuo lähtökulma ei ollut paras mahdollinen. Kerran omaan heittovuoroonsa 79.06 Kimmon paras tähän mennessä. Kauden avauksessa siis 82.30. Nyt lähtee matalassa ja lentää hyvän näköisesti ja kyllä, 80 metriä on puhkaistu kanta. Myös Kimmo Kinnusella ja hän on jo neljäs mies tässä kilpailussa, joka yrittää 80 metriä, eli keihäskesä on kyllä alkanut komeasti. Kun vielä tuo voittotulos saadaan hilattua lähelle 85, niin tämähän on kerrassaan mainio kilpailu. ...86. Kinnusen tulos. Takana Räty on ylittänyt jo kaksi kertaa 80 metrin raja, mutta paukkuja löytyy huomattavasti pitempään kaareen. Ja nyt lähtee hyvän näköisesti ja karjaisu on sen mukainen ja siinä se syntyi. Uusi maailman ennätys. Siitä voimme olla varmoja. Tuo heitto 82-62 on ikämiesten maailman ennätys ja sinne rajoille 83 metriin tuo menee. Lähtönopeus hyvä. 82.00, liian aikaisin innostuin.
Hiukan jäätiin tuosta maailmanennätyksestä, mutta se on Sepon paras tulos tähän mennessä. 82.00. 3.58. Seppo Räty toisena, 82 metriä tasan. Parviainen siis kolmantena, neljäntenä Kimmo Kinnunen, 86. Ja siinä nuo miehet, jotka ovat tähän mennessä 80 metrin rajan ylittäneet. Hyvänäköisessä asennossa lähtee Keihäs ja lentää yli 80 metriä. Ja nyt on Laukkasen johtopaikka uhattuna ainakin tuon Rädyn kakkossia. Rädyn tulos siis 82 metriä. Ja Laukkasen tulos 83.58. Parviainen on parantanut jokaisella heitollaan. 83.56 jää 2 sentillä Laukkasesta. Jännittävä kilpailu. Nyt katsotaan kuinka tuo heitto pysyy teknisesti kasassa. Jos se pysyy, niin 85 metriä on Juhalle täysin mahdollinen näissä olosuhteissa. Raju on karjaisu ja Keihäs lentää ja lentää pitkälle. Ja siellä ollaan, mutta punainen lippu. Ja nyt katsomme hidastuksesta, oliko tuo heitto rikki. Kyllä, siellä oli tuo punainen pönttö kentällä ja hänellä ei ollut heittolupaa sen mukaan. Nyt tässä kyllä hiukan haljotaan jo sääntöjä. Tulos on kuitenkin hylätty, koska pönttöä ei ollut ehditty poistaa. Tuo mitataan kuitenkin tuo heitto. Ja nyt hetken kuluttua saamme tuo mitan. Siinä nyt ei, tuossa näette tuon punaisen pöntön, se oli vielä tiellä. Sitä ei ollut ehditty poistaa ja sen vuoksi tätä heittoa ei voida hyväksyä, vaikka se pitkä onkin. 83.90 tähän mennessä pisin heitto, mutta tilastoihin sitä ei valitettavasti merkitä. Ja nyt heittovuorossa Matti Närhi, 5. kerran vauhdinottoradan päässä, 79.90 hänen parhaansa tähän mennessä. Hän oli huhtikuussa 3 viikkoa Arizonan yliopistossa. Yliopisto haluaisi Närhen sinne opiskelemaan ja samalla siis myös edustamaan yliopistoa kisoissa. Siellä syntyi tulos 79.44. Ja nyt Keihäs lentää ja lentää yli 80 metriä. Hienoa, näin on Matti Närhikin avannut kautensa yli 80 täällä kotisuomessa. Viime vuonna 84-42 oli hänen parhaansa. Ja nyt muistettakoon, että Rädyn kolmas sija on tällä hetkellä tuloksella 82.00 ja Närhi menee hyvin lähelle sitä. 81.76 Närhen tulos. Hakkarainen on saanut vain 78 metriä mittaa parhaalle heitolle, ja kun viime vuoden kauden avaus Lapualla tuotti tuloksen 87.44, niin siitä ollaan nyt lähes 10 metriä jäljessä. Harjoitustulokset ovat lupailleet tuollaista 84-85 metrin kaarta, ja nyt Keihäs lentää yli 80 metriä. Viimeisen varaan Harri jätti tuon 80 metrin puhkaisun, mutta tulihan se sieltä. Hieno asia. 24 sentin päässä on Seppo Räty. Rädyn paras tähän mennessä 82 metriä. Näinköhän Närhi kapuaa palkintopallille tässä kilpailussa. Hyvin lähtee Keihäs, menee korkealle ja kyllä menee pitkälle. Menee yli 80 metrin, meneekö yli 82 metrin. Hieno avaus kuitenkin Närheltä, 2 kertaa yli 80 tässä kisassa. Ja tässä kauden avauskisan tulokset, ja nehän ovat hurjaa luettavaa. Peräti 6 miestä yritti 80 metriä. Voittaja siis Juha Laukkanen, Aki Parviainen toinen ja Seppo Räty kolmas. Rädyltäkin mahtava avaus kaudelle. Matti Närhi, samaa voi sanoa hänestä. Harri Hakkarainen, 80-58 ja Kimmo Kinnunen, siinä 6. mies yli 80 metriä. Sami Saksio ja Mika Parviainen jäivät tällä kertaa vielä tuon 80 metrin ajan alle.